Ja seuraavaksi vuoden 2012 matkailuhenkilö, toimittaja Jaakko Selin. Television harvalukuisten matkaohjelmien kirkkaaksi kotimaiseksi tähdeksi on noussut Yle TV1 Jaakko ja maailman valloittajat, joka keräsi viime syyskaudella säännöllisesti yli 500 000 katsojaa. Sarjassa toimittaja Jaakko Selin tapaa maailmalla menestyneitä suomalaisia laidasta laitaan, mitä eksoottisimmissa maissa, kulttuureissa ja toimintaympäristöissä. Sarjaa on tehty 60 jaksoa. Ensimmäinen niistä esitettiin perjantaina 12. syyskuuta vuonna 2008, jolloin Selin tapasi Pariisissa asuvan ja työskentelevän vuotisuunnittelijan Anna Ruohosen. Eikö totta? Joo. Joulun alla nähtiin toistaiseksi viimeinen osa, joka vei katsojan Katariin. Siellä Jaakko Selin pääsi kuvasuunnitelmansa kanssa tutustumaan arkkitehti Thomas Modénin työhön ja elinympäristön kaukaisessa arabimaassa. Sekin pitää paikkansa. Hyvä. Ohjelman viehätys perustuu toimittajan ihmisläheiseen tapaan kohdata suomalainen vieraalla maalla. Ohjelmassa tämä henkilö avaa katsojalle kotinsa ja työpaikkansa oven, näyttää ostos- ja ruokapaikkansa sekä kertoo asemamaansa kulttuurista, tavoista ja nähtävyyksistä. Haastateltavalle Selin tuo usein hyvin koskettavatkin terveiset ja tuliaiset kotimaasta, sukulaisilta tai entisiltä työkavereilta. Vaikka ohjelma noudattaa tiettyä kaavaa, usein se yllättää eikä jää formaattinsa vangiksi. Ohjelman tuottaja Liisa Akimov Production Housesta kertoo, että tekijät saavat katsojilta jatkuvasti vinkkejä uusista sarjaan sopivista henkilöistä ympäri maailmaa kaikilta mantereilta. Matkailutoimittajien Kilta palkitsee toimittaja Jaakko Selinin vuoden matkailuhenkilönä ja samalla toivoo, että Yle jatkaisi katsojien suosikiksi noussutta matkailuohjelmaa. You agree, Jaakko? So, in English shortly. Travel Personality of the Year, Jaakko Selin. Kiitoksia. Sitten täytyy vaan toivoa, että Ylessä kuunnellaan suurta yleisöä ja tämä ohjelma saisi vielä jatkoa. So, more than 500,000 viewers and the Guild of the Travel Journalists can't be wrong, so I must have done something right. And now we just hope that the National Broadcasting Company will continue the show. Kiitos kaikille. Thank you very much. Kiitoksia kaikille mielenkiintoista ja oikein hyvää messua teille kaikille ja hyvää matkailuvuoden jatkoa. Ja Kilta ylpeänä kiittää. Thank you very much for this and have a very successful travel fair. Thank you.